No niin. Tässä kesän kynnyksellä kilpasarjat loppu ja rupesin miettimään, että mitä sitten ajetaan. Niin ajattelin, että jos joku ilta tässä tulevalla viikolla tai seuraavalla tai jotain ajettaisiin joku pieni kisan tynkä, niin sit iski tenkka poo, että millä ja missä. Niin vetää arvalla. Arvotaan autoluokka ja rataa ja sitä rataa. Ja sen verran valmisteluita tähän asiaan, että GR3, kun jos sattuu kohdalleen, niin sitten arvotaan myös auto. GR2, GR1, valinta vapaa. Mutta Vision mallit ja hybridit ei ole käytössä, eli mennään niin sanotuilla vanhoilla autoilla. Mutta muuten valinta vapaa. Eli ykkönen, kakkonen. Hypätään suoraan rata-arvontaa tämän jälkeen ja jos kolmonen tulee, niin sit välissä on vielä auto tai automerkki. Mutta katsotaan mitä tulee. Pistetään hyrrä pyöriin ja pelätään pahinta. Nonni. Eli autona tulee olemaan siis GR3-luokka tai autoluokkana. Pistetään se kiinni. Vetään seuraava rulla sitten, että millä autolla. Mukana siis kaikki, millä on GR3-auto. Näistä joku on, millä tullaan ajamaan. Ja hyrrä lähtee käyntiin. En nyt. Tällä kertaa arvonta osuu Hyundaihin. Elikkä se siis olkoon seuraavan meikäläisen järjestämän kilpailun ajoneuvo. Ei kyllä taida olla vielä pelin puolella tuota autoa tai tuolta
merkiltä montaakaan, mutta ostetaan ja ajetaan sille. Arpaan puhun. Aha. Katsotaan sitten seuraavaksi vielä tuo rata. Pitäisi kaikki mahdollinen rata olla, ei eri variaatiot, ei ole eteenpäin, taaksepäin, lyhyemmät, pitemmät, vaan pääsääntöisesti kaikki niinku radat ylipäänsä. Siinä pidätän itselleni oikeuden, mikä on loppumuoto, mutta oma ajatus on, että menee tämä GP-rata, eli niin kuin, tai GP-rata, normirata ilman mitään liipalaapa-variaatioa, vaan niin. Nesbiti jauhaa enempää, pistetään arpa käyntiin. Sieltä. Alsa C. En nyt ulkoa muista mitään ratavariaatioita siellä oli tarjolla, mutta sit kun tämä kilpailu ajetaan, niin autoluokka on siis GR3. Siitä luokasta ajoneuvona on Hyundai. Ja rata on Alsa C. Tarkennellaan tiijot sitten liskodiskon puolella jossakin kohtaa, kun asia on ajankohtainen, mutta arvonta on suoritettu ja ei tarvii itse miettiä sen enempää. Tietää millä ajetaan ja missä ajetaan, niin tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Radalla palata. Morjentes.